Tässä opetusvideossa käymme läpi infuusioautomaatin ja ruiskupumpun turvallista käyttöä. Video perustuu opinnäytetyöhön, joka on tehty Turun ammattikorkeakoulussa. Tämän opetusvideon tarkoituksena on lisätä sairaanhoitajien tietämystä lääkinnällisten laitteiden käytöstä sekä edistää sairaanhoitajien lääkehoidon osaamista. Jokaisen lääkkeenannon yhteydessä sairaanhoitajan on syytä muistaa 8 O:n sääntö. Oikea lääke, oikea käyttötarkoitus, oikeaan aikaan, oikealla antotavalla, oikealle potilaalle, oikein ohjattuna, oikein seurattuna ja oikein kirjattuna. Nämä muistaessaan sairaanhoitaja takaa potilasturvallisuuden toteutumisen. Sairaanhoitajan tulee osata käyttää lääkinnällisiä laitteita turvallisesti. Tässä opetusvideossa näytämme Fresenius Cupin Volumat Agilia infuusioautomaatin ja Injectomat MC Agilia ruiskupumpun perusominaisuuksien käyttöä. Infuusioautomaatin käyttö. Huomioi, että infuusionestepullo on riittävän korkealla laitteeseen nähden. Infuusioautomaatin käynnistäminen tapahtuu painamalla virtapainiketta. Automaattinen toimintatesti testaa laitteen toiminnan. Kun toimintatesti on suoritettu, laitteen näytölle ilmestyy teksti Asenna letkusto. Avaa laitteen luukku nostamalla kahvaa. Aseta letku vaakatasossa letkun ohjaimiin. Värikoodit ohjaavat sinua letkuston asentamisessa. Vihreä liitin asetetaan oikealle vihreään porttiin. Sininen sulkija liitetään siniseen porttiin ja se työnnetään lukittu asentoon. Varmista, että letkusto on asennettu oikein ja sulje luukku kahvaa painamalla. Laite suorittaa automaattisesti OCS-testin. Tämän jälkeen valitaan lääke X-tila, joka hyväksytään painamalla OK-painiketta. Seuraavaksi laite siirtyy automaattisesti perusnäyttötilaan. Voit myös valita laitteeseen ohjelmoidusta lääkekirjastosta oikean lääkkeen. Infuusioautomaatin perusominaisuuksien käyttö. Nyt laitteen näytöllä kursori on annettavan tilavuuden kohdalla. Pääset muuttamaan tilavuusasetuksia painamalla nuolinäppäimiä. Yhden nuolen painikkeella pääset muuttamaan annettavaa tilavuutta 1 ml. Tuplanuolinäppäimistä saat muutettua tilavuutta suuremmalla millilitramäärällä. Hyväksy arvo painamalla vihreää OK-painiketta. Tilavuusarvon kuittaamisen jälkeen laite siirtyy ajanvalintatilaan. Ajan asettaminen tapahtuu nuolinäppäimin. Tuplanuolista saat lisättyä tai vähennettyä antoajasta tunteja, nuolinäppäimistä minuutteja. Arvon saat kuitattua painamalla OK-painiketta. Laite laskee automaattisesti virtausnopeuden annettujen tilavuus- ja aika-arvojen mukaisesti. Voit kuitenkin halutessasi muuttaa annettavaa infuusionopeutta nuolinäppäimistä. Virtausnopeuden kuittaat painamalla OK. Kun tarvittavat asetukset on ohjelmoitu, voidaan lääkeinfuusio aloittaa. Avaa ensin rullasulkija. Nyt näytöllä näkyy Start. Vihreällä painikkeella aloitat infuusion. Laitteen ruudussa on näkyvä tippakammio ja laitteen näytön alapuolisessa valopaneelissa kulkevat vihreät merkkivalot kertovat infuusion olevan käynnissä. Jos infuusion aikana haluat muuttaa asetusarvoja, paina punaista stop-painiketta. Kursorin ja nuolinäppäimien avulla pääset muuttamaan haluamisi arvoja, kuten laitteen käynnistämisen yhteydessä. Laite esihälyttää 5 minuuttia ennen infuusion päättymistä. Laitteen ruudussa vilkkuu teksti Esihäl, infuusio loppu. Valopaneeliin ilmestyy keltaiset merkkivalot ja laite antaa äänivaroituksen. Halutessasi vaienna hälytysäänet vaimennuspainikkeesta. Infuusion loputtua laitteen näytölle ilmestyy teksti Hälytys, infuusio loppu. Päätä infuusio painamalla punaista stop-painiketta. Irrota letkusta potilaan kanyylistä sairaalan ohjeiden mukaisesti. Avaa laitteen luukku kahvasta nostamalla ja poista letkusta laitteesta kevyesti vetämällä. Sammuta laite painamalla virtapainiketta pohjaan. Ruudulla näet laitteen sammutusnäytön. Hävitä infuusionestepullo ja letkusto asianmukaisesti.
Ruiskupumpun käyttö. Käynnistä laite painamalla virtapainiketta. Laite tekee automaattisen tarkistustestin. Laite kysyy, mitä tilaa käytetään. Valitaan ei-lääkkeen nimeä tila painamalla OK-painiketta. Laitteen ruudulle ilmestyy teksti ruiskun asennus. Avaa ruiskun pidike vetämällä salpa alas. Vedä männänkuljetin oikealle samalla siiveketta alas painamalla. Aseta ruisku laitteeseen kuvan osoittamalla tavalla. Sulje ruiskun pidike ja kiinnitä männänkuljetin ruiskuun siivekkeestä painamalla. Laite näyttää ruiskun asennustilaan niin kauan kunnes ruisku on oikein asennettuna laitteeseen. Jos ruisku on asennettu väärin, laitteen ruudulta näkee kohdan, jossa virhe on. Kun ruisku on oikein asennettuna, laite pyytää hyväksymään ruiskutyypin painamalla OK-painiketta. Esitäytä letkusta painamalla esitäyttöpainiketta kahdesti. Ensin yksi lyhyt painallus, jonka jälkeen jatkuva painallus niin kauan, että letku on täytetty. Varmista, ettei letkuun jää ilmaa ja varo lääkkeen joutumista hukkaan. Esitäytön loputtua laite palaa perusnäyttötilaan. Ruiskupumpun perusominaisuuksien asentaminen. Antonopeuden asetus tapahtuu painamalla nuolinäppäimiä. Tuplanuolinäppäimistä voit muuttaa arvoa 1 millilitralla tuntia kohden. Yhden nuolen näppäimellä saat muutettua antonopeutta 0,1 millilitran tarkkuudella. Polusannosasetuksia pääset muokkaamaan painamalla menupainiketta. Valitse nuolinäppäimen avulla vaihtoehto ohjelmoitu polus, jonka jälkeen paina Enter-painiketta. Voit asettaa poluksen tilavuuden ja antonopeuden nuolinäppäimien avulla. Paina OK-painiketta, kun asetukset ovat valmiit. Palaa alkunäyttötilaan painamalla vasemman puolesta tuplanuolinäppäintä. Asetettuasi halutun antonopeuden ja polusasetukset, kiinnitä letkusta potilaaseen ja aloita infuusio painamalla vihreää start-painiketta. Kun infuusio on käynnissä, näet laitteen ruudulla kävelevän ihmishahmon ja valopaneelissa kiertää vihreä valo. Infuusion aikana voit antaa potilaalle polusannoksia ohjelmoitujen asetuksien mukaisesti tai manuaalisesti. Etukäteen ohjelmoidun poluksen antaminen tapahtuu painamalla poluspainiketta, jonka jälkeen painetaan vihreää PROC-painiketta. Näytölle ilmestyy ohjelmoidun poluksen tilavuus ja nopeusarvot. Saat annettua ohjelmoidun polusannoksen painamalla Start-painiketta. Näyttö palaa automaattisesti perusnäyttötilaan, kun polus on annettu. Manuaalisen poluksen antaminen aloitetaan painamalla poluspainiketta kahdesti. Ensin lyhyt painallus näyttää poluksen antonopeuden, jonka jälkeinen jatkuva painallus aktivoi poluksen. Laitteen näytöllä näet annettavan polusmäärän millilitroina. Poluksen antaminen päättyy, kun vapautat poluspainikkeen. Tämän jälkeen laite siirtyy perusnäyttötilaan. Laite esihälyttää, kun infuusio loppuu 5 minuutin kuluttua tai ruiskussa on jäljellä 10% sen tilavuudesta. Kun lääkeinfuusio on annettu ja ruisku tyhjä, laitteen näytölle ilmestyy teksti hälytys, infuusio loppu. Pidä virtanäppäintä pohjassa, kunnes laite sammuu. Vapauta männänkuljetin ja ruiskun pidike ja poista ruisku. Volyymirajan asettaminen. Saat asetettua infuusion enimmäisannoksen menuvalikosta. Valitse nuolinäppäimillä haluttu volyymiraja. Hyväksy arvo painamalla OK-painiketta. Laite lopettaa infuusion, kun asetettu volyymiraja on saavutettu, vaikka lääkeainetta olisi vielä jäljellä. Viivästetty infuusio. Voit myös viivästyttää infuusion aloitusta asettamalla halutun viivästysajan menuvalikosta. Kun asetettu aika on kulunut, laite antaa äänimerkin ja aloittaa infuusion. Hälytys- ja turvaominaisuudet. Mikäli laite havaitsee ilmakuplan laitteeseen kiinnitetyssä letkuston osassa, näytöllä on teksti ilmakupla. Tällöin infuusio keskeytyy automaattisesti. Kuittaa hälytys painamalla vaimennuspainiketta. Sulje rullasulkija ja potilaan kanyylin kolmitiehana, jonka jälkeen irrota letkustolaitteesta. Poista ilmakuplat napauttelemalla letkua. Laitteen hälyttäessä ylösvirtauksen tukosta infuusio keskeytyy automaattisesti. Tarkista, että rullasulkija on auki. Varmista, että nestesäily on sijoitettu vähintään 20 cm laitteen yläpuolella. Varmista vielä, ettei letkusto ole kiertyneenä laitteen sisällä.
Kun hälytys on kuitattu ja sen syy korjattu, käynnistä infuusio painamalla vihreää start-painiketta. Jos laite hälyttää alasvirtauksen tukosta, tarkista, ettei potilaan kanyyli ole tukkeutunut tai kanyylin kolmitiehana ole suljettu. Varmista, ettei letku ole kiertyneen. Kun hälytys on kuitattu ja sen syy korjattu, käynnistä infuusio painamalla vihreää start-painiketta. Jos laitetta käytetään akkuvirralla, laite ennakkohälyttää, kun akun varaus on vähissä keskeyttämättä infuusiota. Kun näytölle ilmestyy hälytys, akku, akku on tyhjä. Kytkemällä laite verkkovirtaa voidaan laitteen käyttöä jatkaa normaalisti.